jalohopeelle seinään laitettu taulat. Ikinä katkee tai irtoa. Ne pitää liikkuu tää, liikkuu mun pää. Tää koko fiilis, kattokaa ympärille nyt. Kattokaa nyt. Pitääkö synnytyksessä todellakin olla alapää paljaana? Alapää paljaana. Ketä sä ootat täällä tänään? Jiri Nikkistä. Se on maailman suosin mies. Vähän mauttomasti pukeutuu, mutta loistava. Loistava laulaja. Kuitenkin on ollut fani silleen niin kuin ihan pikkus Kloddesta asti, niin onhan nää semmosia niin kuin dream come true juttuja. Tässä lasten alueella pöristelen. Musta on mahtavaa nähdä se, että miten tää tapahtuma kasvaa ja juttu. Joo, ihan Vaskispohjalta siellä ollaan aloitettu tuossa 2,5 vuotta sitten. Tää Louhela Jami on nyt hyvä potku tässä ja odotella sitten tota managereiden yhteydenottoja ja kaikkea muuta. Eba Tomi Mäkynen. Se on perustanut tämän festarin jo 92. Eba on kingi. Tässä on esimerkki, että Vantaallakin on sydän. Yes sir!